Käsittämättömiä määriä käyttökelpoisia sähkönjakelun laikkeita huoskataan romuksi. Miksi? On kuitenkin olemassa yritys, jolla on tähän ratkaisu. Elää hyvä mies, heitä hyvää tavaroa hukkaan. Lähdetähän kahtomaan. Kyllähän myö ja meidän asiakkaat uskotaan uudelleen käyttöön. On uskottu jo pitkään. Mutta kyllähän tässä vielä on parantamisen varaa. Suotais vaan enemmän ne ihmiset ymmärtämään tää juttu. Kyllähän me suunnitellaan ja rakennetaan, kun on vaan mistä tehdä.